Jumalan rauha. Aika kaukana tää mikki. Joo, mä usein kun mä aloitan jotkut vaikka opetuksen tai tervehdin jotain ihmistä tai jotain vastaavaa, niin mä aika tyypillisesti vastaan jollain turvallisella tai tervehdin jollain turvallisella tavalla. Mä sanon moi tai morjens. Ja mä oon ollut tämän kesän postilla töissä, niin mun pitää aika paljon soitella ihmisille, että hei, mä tulisin tohon aikaan viemään paketin sulle. Sitten mä aina katselen kelloa silleen, että mikäköhän aika päivästä nyt on, että 11. Sitten mä mietin siinä ihan hirveän pitkään, että sanoks mä nyt niinku huomenta vai päivää vai aamupäivää tai mitä mä sanon. Jotenkin mä tosi paljon ylimietin sitä tämmöisiäkin asioita, että millä tavalla pitäisi tervehtiä. Mutta mun mielestä tälle päivälle sopii tää Jumalan rauha ja siinä on hyvä kaiku. Ja jotenkin se, että Jumala tahtoo tuoda tässä ajassa ja tulevassa ajassa rauhaa. Mutta se, että millaisella tavalla Jumala tuo sitä rauhaa, niin se on semmoinen asia, mikä lukee Raamatussa. Ja mä mietin tosi pitkään, että millä otsikolla tai millä tulokulmalla mä tähän aiheeseen tulisin. Mä aloin miettiä, mulla oli viimeksi ehkä vähän semmoinen räväkkä otsikko, se oli Exodus, joka palauttaa yhteyden Jumalaan. Mutta mä ajattelin, että mä menen yksinkertaisella, koska mä ajattelin, että tässä aiheessa yksinkertainen on kaunista. Mä menin semmoisella otsikolla kuin Millainen Jumala on. Ja ehkä ydinpointtina tässä opetuksessa on se, että meidän pitää tulee kristittynä ymmärtää se, että minkälainen Jumala on, ja meidän tulee tuntea se, minkälaisia Jumalan luonteenpiirteet on hänen sanansa kautta, eli hänen ilmoituksensa kautta. Ja ehkä semmoinen Jumalan luonteen ymmärtäminen on nyt se päivän vähän teema tässä mun opetuksessa. On kristittyinä ja myöskin vanhassa juutalaisessa perinteessä, niin usein on kerrottu esimerkiksi sitä, mitä Jumala on tehnyt, tai kerrottu sitä, että minkälainen Jumala on. Ja nämä on ollut semmoisia asioita, että sitten se, kun me ymmärretään, että minkälainen Jumala on ja mitä hän on tehnyt, niin se herättää ihmisissä kiitosta ja ylistystä. Ja esimerkiksi juutalaisilla oli tapana kertoa heidän Jumalasta Jahvesta sillä tavalla tuleville sukupolville, että he kertoo esimerkiksi, että meidän Jumala on vapauttanut israelilaiset Egyptistä. Ja sillä tavalla, että kun me oikeasti ymmärretään Raamatun ilmoituksen kautta, millainen Jumala on, niin sen tulisi oikeassa, kun meillä on sydän oikealla paikalla, niin sen tulisi herättää meissä kiitosta ja ylistystä Jumalaa kohtaan. On tietyllä tavalla Jumala osoittaa rakkauttaan meitä kohtaan, mutta sana rakkaus voi monella tavalla jäädä meille vähän semmoiseksi abstraktiksi tai epämääräiseksi, että okei, Jumala rakastaa meitä. Mutta ennen kuin me ymmärretään, että minkälainen Jumalan luonteenpiirre on, niin me ei voida täydellisesti ymmärtää, mitä se tarkoittaa, että Jumala rakastaa meitä. Esimerkiksi tästä tekee vielä hämmentävämpää se, että Raamatussa on useita eri sanoja rakkaudelle. Puhutaan esimerkiksi agape-rakkaudesta, eros-rakkaudesta, erilaisista rakkauden muodoista. Ja se, että me ymmärretään se Jumalan rakkaus meitä kohtaan, niin lopulta sitä meidän pitää ymmärtää, että minkälaisilla tavoilla hän sitä osoittaa meille. Eli me nähdään sitten käytännössä, kuinka Jumala rakastaa ihmistä. Ja me ei tule unohtaa sitä, että millä tavalla Jumala osoittaa meille sitä rakkauttaan. Ja sana ilmoittaa sen. Ja sitten kun me ymmärretään oikeassa suhteessa Jumalan rakkaus, niin se tekee hyvää myös meidän ihmissuhteille. Silloin kun me ymmärretään, millä tavalla Jumala rakastaa meitä, niin me voidaan samalla tavalla rakastaa ihmisiä meidän ympärillä. Ja toki Pyhä Henki muistuttaa siitä, että millä tavalla Jumala rakastaa ihmistä. Mutta välillä kun me puhutaan Jumalan äänen kuulemisesta, niin meidän ihmisten kyky kuulla Jumalan sanaa. Vaihdaanko me mikkiä vai? Ei mitään.
Yes, kiitos Veikko. Eli sille, että tietyllä tavalla se meidän kyky kuulla Jumalan puhetta, niin se on aina vähän vajaavaista ja siinä voi olla tiettyjä vajaavaisuuksia. Ja esimerkiksi semmoinen, niin kuin me voidaan ylihengellistää välillä meidän ajatuksia, että me vähän niin kuin koetaan tämmöisiä tavallisia ihmiselämään liittyviä ajatuksia, mutta sitten me niin kuin tulkitaan, että tämähän on Jumalan puhetta. Esimerkiksi meidän ajatteluun liittyy myös monia niin kuin muita juttuja tämän lisäksi. Ja siihen kuuluu esimerkiksi se, että meillä voi olla aiempia niin kuin negatiivisia kokemuksia. Ja sehän muuttaa meillä sitä, että miten me niin kuin nähdään, että minkälainen Jumala on, minkälaisia hänen luonteenpiirteensä on. Ja tämä voi olla esimerkiksi niin kuin meidän suhde meidän omiin vanhempiin, koska me mietitään, että Jumalan suhdehan on tietyllä tavalla semmoinen isä- ja lapsisuhde. Niin se, että jos meillä on tietynlaisia niin kuin ehkä huonojakin kokemuksia meidän omista vanhemmista, niin se voi vääristää meille sitä kuvaa, minkälainen isä, taivaallinen isä on. Ja lisäksi tosi monenlaiset niin kuin muutkin esimerkiksi kiintymyssuhteet, kuten vaikka meidän puoliso ja semmoiset vaikuttaa meihin vähän niin kuin sille ilman, että me tiedetäänkään sitä. Lisäksi väärä opetus eli harhaoppi on semmoinen asia, joka voi vääristää meillä sitä kuvaa, että minkälainen kuva meillä on Jumalan luonteesta. Esimerkiksi jos Raamatun opetusta on irrotettuna kontekstistaan, vaikka sillä tavalla, että me otetaan joku peukkupaikka Raamatusta ja ollaan silleen, että Jumala on tämmöinen ja ei niin kuin ymmärretä sitä kokonaisilmoitusta, niin se voi luoda meille jonkunlaisen vääränlaisen käsityksen Jumalasta. Esimerkiksi tämmöiset niin kuin uusateistit nykyään tykkää tehdä semmoista, että ne ottaa vaikka vanhasta testamentista jonkun yksittäisen kohdan, ja sitten he niin kuin tulkitsen sen sillä tavalla, että Jumalahan on tämmöinen hirveä kansanmurhaava niin kuin paha Jumala. Eli tietyllä tavalla niin kuin nämä tämmöiset, jos me irrotetaan kontekstista joku yksittäinen asia Raamatusta, niin sen kautta tuoma väärä opetus vaan antaa meille väärän kuvan Jumalasta. Sitten ihmisillä, kun psykologiassa puhutaan tämmöisistä erilaisista niin kuin kognitiivisista vinoumista, joka siis tarkoittaa käytännössä sitä, että me niin kuin hahmotetaan ja painotetaan asioita, meidän havaintoja eri tavalla liittyen meidän niin kuin lähtökohtiin. Eli me voidaan niin kuin tehdä vääriä tulkintoja joistain asioista siinä vaiheessa, kun meillä on tämmöisiä niin kuin päässä semmoisia vinoumia. Ja näitä vinoumia voi esimerkiksi olla tämmöinen konsensusvaikutus, joka siis tarkoittaa sitä, että jos iso osa niin kuin ihmisistä on samaa mieltä jostain jutusta, niin me herkästi ajatellaan niin kuin samalla tavalla. Eli jos niin kuin läheiset meidän ympärillä ajattelee tietyllä tavalla, niin me aletaan tulkitsemaan meidän ympärillä tapahtuvia asioita sen linssin kautta, että mitä ne muut ihmiset ajattelee. Lisäksi puhutaan semmoista kuin vahvistusharha, joka tarkoittaa sitä, että meillä on lähtökohtaisesti joku ajatus. Että vaikka jos me ajateltaisiin, että meidän kotona kummittelee ja sitten tapahtuu jotain, mitä me ei osata välttämättä heti selittää, niin se, että me tulkitaan vähän niin kuin, että no meidänhän kotona kummittelee, niin se kummitus tekee tämän. Eli me vähän niin kuin vahvistetaan asioille merkitystä sen kautta, että me ennalta ajatellaan, että se tulee tapahtumaan, että nämä tekee sitä tai tämä niin kuin on se syy näille tapahtumille. Ja mä haluan vielä yhden tämmöisen psykologisen jutun tähän ottaa, kuin kognitiivinen dissonanssi. Se tarkoittaa siis sitä, että meillä on vähän niin kuin kaksi erilaista niin kuin väitettä tai uskomusta, ja nämä uskomukset on niin kuin ristiriidassa keskenään. Esimerkiksi joku ihminen voisi ajatella, että minä tupakoin, ja sitten se voisi ajatella samaan aikaan, että tupakointi on epäterveellistä. Tämän ihmisen pitää joko niin kuin hylätä se ajatus, että tupakointi on epäterveellistä, tai lopettaa tupakointi, koska se on epäterveellistä, tai sitten sen pitää vaan ohittaa se, että no ei tällä nyt ole niin paljon väliä. Eli se on tämmöinen epämukavuus, joka ihmisellä syntyy, kun on kaksi tämmöistä asiaa, jotka on vähän niin kuin ristiriidassa keskenään. Ja osa psykologisesta tutkimuksesta itse asiassa sanoo, että tämä tuottaa jopa semmoista fyysistä pahaa oloa ihmiselle, kun sillä on tämmöinen ristiriita sen sisällä. Ja kun me tunnetaan Jumala oikein, niin se myös turvaa meitä tämmöiseltä niin kuin
dissonanssilta, eli tämmöiseltä niin kuin ristiriitaisilta ajatuksilta. Eli kun me luetaan Raamatusta se kokonaiskuva, millainen Jumala on, niin meidän Jumalakuvasta tulee johdonmukainen, sellainen, että siinä on järkeä ja nämä asiat, mitä Jumala on, ne käy niin kuin yhteen. Ja sen lisäksi me niin kuin opitaan torjumaan myös sellaisia väitteitä, ehkä, jotka tulee ulkopuolelta, jota Raamattu ei oikeasti sano. Ja tämmöisiä useita niin kuin väitteitä voi tulla meille muualtakin kuin Raamatusta. Esimerkiksi mä aika pitkään uskoin tämmöiseen, että Raamatussa sanotaan niin kuin suoraan 365 kertaa, että älä pelkää, kunnes mä tarkistin, niin se ei siis pidä paikkaansa, se on tämmöinen urbaani legenda. Eli tietyllä tavalla me voidaan niin kuin esimerkiksi Raamatusta tai Jumalasta, meillä voi olla vääriä käsityksiä, jotka todennäköisesti onkin vääriä käsityksiä, jotka tulee muualta kuin Raamatusta. Ja ihminen tarvitsee oikeasti johdonmukaisen maailmankuva johonkin pisteeseen asti. Kaikkia me ei voida ymmärtää, mutta johonkin pisteeseen asti. Esimerkiksi me ei voida ajatella, että maapallo on pyöreä ja litteä samaan aikaan. Tässä on niin iso ristiriita, että meidän pitää ratkaista, mitä me ajatellaan. Onko maapallo pyöreä vai onko se litteä. Eli tiivistettynä, miksi mä höpötän tästä psykologiasta, niin me tarvitaan johdonmukainen, Raamatun mukainen kuva Jumalasta, ettei meillä ole ristiriitoja tai semmoisia vinoumia, joita meidän oma pää aiheuttaa. Ja sen takia meidän pitää tutkia Raamattua. Ja kun mä tein tätä opetusta, niin mun kokemus itsestäni oli, että mä koen, että mä oon niin kuin tosi pieni, kun mä tutkin Jumalaa. Ja mä koen, että Jumala on tosi suuri. Kun mä tutkin sitä, että minkälainen Jumala oikeasti oli, niin multa aika lailla silleen karis tässä semmoiset niin kuin ajatukset vaikka oma pärjäävyydestä, sellaiset, että mä pärjäisin yksin tai mä pystyisin kannattelemaan mun uskoa. Ja samalla mulla niin kuin heräsi semmoinen kiitos. Eli tästä mä niin kuin puhuin alkuun, ehkä vähän jännityksessäni, vähän epäselvästi, mutta puhuin alussa siitä, että se kun mä tutkin tätä sanaa, niin se herätti minussa ylistystä ja kiitosta Jumalaa kohtaan sen takia, että mä näin itseni pienenä ja mä näin Jumalan niin suurena. Se oli se mun kokemus ehkä tässä, että oli vajaavainen ihminen ja tosi merkittävä Jumala. Ja se, että jos me ei ymmärretä tätä, niin mä käytän tämmöistä termiä, kun me voidaan käpertyä itseemme, eli me katsotaan vaan omaa napaamme ja sitä, millaisia me ollaan. Me saatetaan ajatella tämmöisiä asioita kuin, että voi kun mä oon niin voimaton, mä en pysty tätä asiaa tekemään. Tai me saatetaan ajatella, että voi kun mä en saa näitä asioita itse aikaiseksi. Ja nämä on just niitä niin semmoisia hetkiä, kun me katsotaan vaan itteemme eikä katsota Jumalaa ja Jumalan voimaa. Ja ehkä tavoite siinä, että kun me luetaan Raamatusta, minkälainen Jumala on, niin on nähdä se Jumala, tulla katsomaan niin kuin Jumalaa vähän niin kuin kasvoista kasvoihin. Vähän niin kuin Amazing Grace-kappaleessa sanotaan, tai on armo suuri ihmeinen suomeksi, sanotaan, että olin sokea, mutta nyt näen. Ja katsotaan yhdessä, että mitä Raamattu sanoo siitä, kuka Jumala on. Mä otin tähän opetuksen 2 Raamatun paikkaa, jossa kuvataan Jumalaa. Ja ne Jumalan luonteenpiirteet, joihin mä tänään keskityn, on semmoiset kuin, että Jumala on laupias, armahtava ja pitkämielinen. Ja Jumala rakastaa meitä niin kuin näillä ominaisuuksillaan, ja näin me voidaan tutkia, että mitkä ne on ne Jumalan vähän niin kuin työkalupakki, millä hän meitä rakastaa niin sanotusti. Eli nämä 2 Raamatun paikkaa on 2. Mooseksen kirja, 34, 6-7, ja Psalmi 103, 8-10. Mennään ensiksi tuohon 2. Mooseksen kirjaan pikkusen. Eli tässä on siis, luetaan aika tämä. Jo. Herra on laupias ja armahtavainen Jumala, pitkämielinen ja täynnä armoa ja totuutta. Hän pysyy armollisena tuhansille ja antaa anteeksi pahat teot, rikkomukset ja synnit. Tämähän on semmoinen kohta, missä Mooses käy kaivertamassa ne laintaulut uusiksi
sen takia, että hän oli tosiaan rikkonut ne, kun näki sen Aaronin ja israelilaisten palvovan kultaista vasikkaa. Niin tämä on taas kohta, missä Mooses on Jumalan kanssa, viettää Jumalan kanssa aikaa Sion vuorella. Ja tämä on siitä niin kuin merkittävä paikka, että kun monessa kohtaa Raamattua jotkut ihmiset kuvaa Jumalaa, niin tässä itse asiassa Jumala itse puhuu Moosekselle. Eli Jumala itse kertoo, minkälainen hän on. Tämä on siitä spesiaali kohta. Ja tässä myös tulee esille Jumalan oikeudenmukaisuus tässä kohdassa, nimittäin tässä Israel on kääntynyt siis Jumalan luota pois, ja tässä tehdään semmoinen uusi liitto Israelin kanssa, jossa Herra lupaa, että hän tekee voimallisia tekoja ja on Israelin keskuudessa. Mutta tätähän edellyttää se, että Israel nöyrtyy Jumalan edessä ja pyytää anteeksi tekemiään tekoja. Eli se on tämmöinen vastavuoroinen suhde. Israelilaiset pyytää anteeksi, nöyrtyy, ja sitten Jumala niin kuin lupaa, että hän on heidän keskellä ja hän on voimallinen heidän kanssaan. Ja tämä Jumala vaatii uskollisuutta Israelilta tässä kohtaa. Hän sanoo, että älä kumarra mitään muuta Jumalaa. Eli tämä on se ensimmäinen kohta, missä Jumala kertoo itse, millainen hän on, ja sen lisäksi hän myös osoittaa sitä rakkauttaan Israelia kohtaan palauttamalla tämän liiton. Ja toinen kohta, joka itse asiassa linkittyy tosi hyvin tähän, on Psalmi 103, 8-10. Luetaan sieltä. Hän on tehnyt tiensä tunnetuksi Moosekselle, tekonsa Israelin lapsille. Herra on laupias ja armahtava, pitkämielinen ja suuri armossaan. Ei hän aina riitele, eikä pidä vihaa ikuisesti. Ei hän tee meille syntiemme mukaan, eikä maksa meille pahojen tekojemme mukaan. Täällä oli taas nämä samat termit, laupias, armahtava ja pitkämielinen. Tämähän on siis Daavidin psalmi, tämä on semmoinen niin kuin hyvin ylistävä, tai tämä on niin kuin ylistykseen ehkä tehty psalmi. Ja tässä niin kuin ihan alusta on tehty semmoinen Petrus Ahosen biisi, ylistä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on. Tämä on siis sellainen ylistää Jumalan suuruutta. Ja tämä perustuu tähän Mooseksen aiemmin saamaan ilmestykseen, eli Daavid puhuu tästä, mitä Mooses oli oppinut Jumalasta. Mä luen vähän semmoisia vapaamuotoisempia kuvauksia, mitä tässä psalmissa, millä tavalla kuvataan Jumalaa. Täällä sanotaan näin. Hän lunastaa elämäsi turmiosta, kruunaa armolla ja laupeudella, tyydyttää kaipauksesi hyvyydellään, hankkii oikeuden sorretuille, tekee itsensä tunnetuksi. Me muistetaan Mooses, että Jumala itse puhui hänelle ja teki itsensä tunnetuksi. Ja sen lisäksi ei tee syntiemme mukaan. Täällä psalmissa 103 jakeessa 11 sanotaan tällä lailla, että sillä niin korkealla kuin taivas on maan yllä, niin voimallinen on hänen armonsa niitä kohtaan, jotka häntä pelkäävät. Eli tässä tulee taas tämä vastavuoroinen suhde. Me pelätään Jumalaa ja Jumala on meidän kanssamme. Ja tämä suhde se ei voi toimia, jos se on niin kuin meidän kannattelema tai semmoinen, että me ylläpidetään tätä suhdetta Jumalaan. Vaan meidän tehtävä on ehkä pidemminkin niin kuin kurottautua Jumalaa kohti ja Jumala tulee sitten kohtaamaan meitä. Se vastavuoroisuus toimii silleen päin. Ja jos me ajatellaan, että me kannatellaan itse tätä suhdetta, niin se aiheuttaa just sitä meidän käpertymistä itseemme. Ja sitä, että me ajatellaan, että me epäonnistutaan jatkuvasti. Jos me ajatellaan, että se on kyse siitä, että meidän suhteessa Jumalaan on kyse siitä, kuinka hyvin me suoriudutaan, niin me tullaan jatkuvasti pettymään meidän kykyyn suoriutua. Ja se on justiin se, joka sitten aiheuttaa meillä esimerkiksi itsesääliä, epäonnistumisen tunnetta ja jopa epätoivoa. Ja Jumala taas sanoo, että hän on toivo ja tulevaisuus ja että asiat tulee järjestymään sen takia, koska Jumala on se, kuka on. Eli tämä on se oikea järjestys. Tässä liitossa Israelin kanssa ja meidän kanssa nykyään, niin Jumala on aina vahvempi osapuoli. Mennään vähän näihin 3
eri luonteenpiirteeseen, mitä esiteltiin tässä. Eli Jumala on laupias, armahtavainen ja pitkämielinen. Mennään ensimmäiseen kohtaan, joka on, että Jumala on laupias, englanniksi compassionate ja hebreaksi rekhem. Eli me puhuttiin vähän niistä rakkauden muodoista alussa. Ja tämä Jumalan rakkaus, mitä se osoittaa lapsien kohtaan, on tämmöistä agape-rakkautta, eli niin sanottua semmoista itsensä uhraavaa rakkautta. Ja se on niin kuin epäitsekästä ja sellaista, että se ei etsi omaa hyötyään. Sellaista on Jumalan rakkaus. Ja se näkyy toiminnassa muun muassa se, että Jumala haluaa toimia oikein sorrettuja kohtaan. Hän vihaa, kun köyhiä ja heikompiosaisia sorretaan. Ja juuri tällä tavalla, koska me ajatellaan, että Jumala vihaa sitä, että niitä sorretaan, niin Jumala vihaa syntiä. Ja tästä tulee Jumalan oikeudenmukaisuuden näkökulma. Että Jumalan toiminnassa sorrettuja kohtaan näkyy Jumalan laupeus. Siinä on tämmöinen vähän niin kuin isä- ja lapsisuhde, eli hän välittää ihmisistä vähän niin kuin isä välittää lapsistaan. Ja Jumala ei unohda lapsiaan, eikä niitä, jotka on kapinoinut Jumalaa vastaan. Me nähdään myös Uudessa testamentissa, kun puhutaan tämä lammasvertaus, hän sanoo, että hän jättää 99 lammasta, että hän voi pelastaa sen yhden. Eli niin suuri rakkaus Jumalalla on yksittäistä ihmistä kohtaan, että hän jättää muut pelastaakseen sen. Siinä näkyy muun muassa Jumalan laupeus. Ja mitä tämän niin kuin rakkauden, tämmöisen laupeuden ymmärtäminen meistä tulisi herättää, niin sen tulisi herättää meissä semmoista kaipuuta, että me halutaan myös auttaa heikompiosaisia. Ja me nähdään, että koska Jumala on ottanut meitä heikkoja, niin me halutaan auttaa myös muita, jotka on heikkoja. Eli tämäkin niin kuin kannustaa tietyllä tavalla kuitenkin toimintaan, kun me ymmärretään tämä Jumalan luonteenpiirre. Mutta niin kuin näette, niin tässä on selkeä ero, että jos me ajatellaan, että minun pitää suoriutua, että Jumala minua rakastaa, ja sitten se, että koska Jumala rakastaa mua heikkoa niin paljon, niin mä haluan rakastaa muita heikkoja. Siinä on oikeasti aika iso ero, vaikka se kuulostaa tosi pieneltä. Ja Matteuksen evankeliumin 25. luvussa sanotaan, että totisesti kaiken, minkä te olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähäisimmistä, sen te olette jättäneet tekemättä minulle. Eli myös se, että miten me kohdellaan muita ihmisiä, niin me kohdellaan siinä tietyllä tavalla myös Jumalaa. Kun meidän tehtävä, kun me ymmärretään Jumalan laupeus oikein, on välittää ja olla myötätuntoisia kaikkia ihmisiä kohtaan, ja se on ihan supervaikeeta. Jopa niitä ihmisiä kohtaan, joidenkaan me ei olla jossain poliittisissa tai muissa asioissa niin samaa mieltä. Tai ihmiset, jotka tuntuu meistä, että he on meidän vihollisia, niin oikeastaan niin kuin meidän tulisi heitäkin kohtaan olla myötätuntoisia. Ja kaikkia ihmisiä, jotka kärsii tässä maailmassa tällä hetkellä, huolimatta siitä, että kummalla puolella tai millä puolella ne on. Ja Johanneksen 11. luvussa on tämmöinen kohtaus, se on siis tämä tarina siitä, kun Lasarus herää henkiin. Siinä on semmoinen yksi tosi lyhyt jae, jossa sanotaan, että Jeesus itki. Siinä kohtaan, kun Jeesus oli näiden opetuslasten ja muiden ihmisten kanssa, jotka suri tämän Lasaruksen puolesta, niin Jeesus koki valtavaa myötätuntoa, koska hän oli myös täysin ihminen, niin kuin hän oli Jumala, niin hän pystyi niin kuin samaistumaan tähän tunteeseen, mitä näillä muilla ihmisillä oli. Hän ymmärsi sitä, että miltä niistä tuntui, ja itki sen takia. Mä oon kuullut tästä joskus semmoisen mun mielestä ei kivan tulkinnan, että hän olisi itkenyt sen takia, että näillä muilla ei olisi ollut tarpeeksi uskoa siihen, että Jeesus heidät niin kuin pelastaa. Jeesus tulee herättämään Lasaruksen kuolleista. Mutta mitä mä oon vähän tätä niin yrittänyt tutkia, niin mun mielestä se paras selitys tälle on, että Jeesus oli myötätuntoinen näitä ihmisiä kohtaan, jotka kärsi, vaikka hän tiesi, että hän tulee herättämään Lasaruksen henkiin.
Eli vaikka Jeesus tietää kaikki asiat, niin hän on silti myötätuntoinen kärsiviä kohtaan. Vaikka hän tietää, miten maailman historia tulee päättymään, hän silti välittää siitä yhdestä ihmisestä, joka kärsii ja itkee. Siinä vähän ajatuksia Jumalan laupeudesta. Mennään toiseen luonteenpiirteeseen, joka on, että Jumala on armahtava. Englanniksi gracious ja hebreaksi kanun. Armoa osoitetaan, vähän niin kuin laupeuttakin helposti, armoa osoitetaan usein ihmisille, keihin me ollaan niin kuin mielistyneitä, jonka me halutaan pitää suhde kunnossa. Jos me mietitään vaikka, että me halutaan olla armollisia meidän lapsia kohtaan, koska me halutaan, että meidän suhde on heidän kanssa kunnossa. Mutta kaikista suurinta armoa on se, että me annetaan armoa jollekin, josta me ei oikeastaan hyödytä, ja jollekin, joka ei sitä ansaitse. Se on kaikista suurinta armoa, ja oikeastaan Jeesuksen armo on tämän tyyppistä hyvin paljolti. Silloin kun täällä esimerkiksi täällä toisessa Mooseksen kirjassa, kun Israel palvoi epäjumalia, niin senkin jälkeen Jumala lupasi, että hän antaa anteeksi, solmii Israelin kanssa uuden liiton. Ja jos me ei niin kuin ihmisinä, jos me ei osoiteta anteeksiantoa tai armoa muita ihmisiä kohtaan, niin se on todennäköisesti nakertaa meitä itseemme sisältä. Ja se, että meistä voi tulla katkeria, ja ne on tosi vaikeita asioita, mutta yksi syy, mikä meidän sydämessä saattaa ruokkia semmoista katkeruutta, voi olla semmoinen ylemmyyden tunne, vähän niin kuin moraalisesti ylemmyyden tunne. Me ajatellaan, että no mepä tehdään asiat niin hyvin ja toi ei kyllä tee asioita niin kuin ollenkaan hyvin, että mä kohtelen kaikkia ihmisiä todella hyvin ja toi on vaan paha ihminen. Meillä voi tulla semmoinen vääristynyt ajatus siitä meidän omasta hyvyydestä, joka voi ruokkia sitä katkeruutta. Mutta kuitenkin Raamatussa on tämä kuvaus sitä syntisestä naisesta, josta Jeesus sanoo, että synnitön heittäkö ensimmäisen kiven. Hän laittoi tietyllä tavalla ihmiset samalle viivalle, että oikeasti niin kuin te olette kaikki tehnyt syntiä ja te olette kaikki armoa vailla. Ja katkeruus ja anteeksiantamattomuus voi usein kulkea niin kuin käsi kädessä, että justi se, että me ajatellaan, että meillä on ikään kuin sellainen oikeus olla katkeria tai oikeus olla antamatta anteeksi, koska se ihminen on rikkonut mua kohtaan. Ja armahtamattomuus voi kertoa meille myös semmoisesta itsekkyydestä tai itsekeskeisyydestä, että siitä itsensä käpertymisestä. Me taas katsotaan minua ja mikä minun oikeus on, eikä katsota sitä, että mitä Jumala on mua kohtaan tehnyt. Ja Jumalan luonteessa on tämmöinen armahtavaisuus, jopa ansaitsematon armahtavaisuus. Me ei voida oikeasti tehdä paljon sen eteen, koska Raamattu esimerkiksi kuvaa, että me ollaan ihmisinä tomua. Me ollaan tomua, joka on vain hetken aikaa ja sitten häviää. Ja Jumala tietää, millaista tekoa me ollaan, ja hän katsoo sitä meidän heikkoutta säälien. Mutta Jumala tuli itse heikoksi ja kantoi ristillä ne meidän synnit, jotta me voitaisiin saada tämä suhde Jumalaan. Niin sillä tavallahan armo ei todellakaan ole halpaa, vaan se on maksettu Jeesuksen verellä. Jos me ajatellaan, niin Jeesus oli valmis menemään tosi pitkälle sen takia, että hän voisi armahtaa ihmisiä. Et jos me ajatellaan samalla, että on lahja, niin tällä tavalla Jumala oli valmis menemään niin pitkälle, että hän meni ihmiseksi ja otti kaikki ihmisen kärsimykset ylleen. Eli tietyllä tavalla niin se on tosi kallista, millä tavalla Jumala on armahtanut ihmistä. Ja Jumala meni tosi pitkälle, mutta ehkä semmoinen ajatus, että kuinka pitkälle me ollaan valmiita menemään anteeksiannon ja ehkä semmoisen armahtavaisuuden vuoksi. Ja kuinka pitkälle me pidetään kiinni semmoisesta meidän omasta oikeudesta olla vihainen tai olla katkera tai olla kova ja ankara muita kohtaan. Ehkä me ansaitaan oikeasti ihmisenä täysin sama kohtelu. Mutta sitten kolmas.
Ja viimeinen. Jumala on pitkämielinen, englanniksi slow to anger ja hebreaksi erek apavim, joka tarkoittaa pitkänenäistä. Se on semmoinen niin kuin, vähän niin kuin semmoinen vertauskuva, että kun ajatellaan, että vähän niin kuin ihmisen naama punastuu, niin tietyllä tavalla, jos se lähtee tuolta nenästä, niin sillä kestää pitkä aika sillä punastumisella mennä, niin kun se pääsee kasvoihin asti. Niin tietyllä tavalla tommonenkin, että ihminen ei niin kuin punastu vihasta niin nopeasti. Se on tämän tyyppinen niin kuin sanaleikki. Me puhuttiin jo Jumalan vihasta nyt, mutta muutama lyhyt ajatus justiin siitä, että jos me ajatellaan, että Jumala niin kuin on kärsiviä heikkoja kohtaan myötätuntoinen, niin Jumalanhan pitää vihata pahaa. Eli jos Jumala rakastaa hyvää, hänen pitää vihata pahaa. Ja Jumalan viha on hyvää vihaa. Se on vihaa, joka vihaa sitä, että ihmiset rikkovat toisiaan kohtaan. Ja Jumala on silti kärsivällinen pahaa tekeviä ihmisiä kohtaan. Ja tämä kokonaisuus esimerkiksi Israelin kohdalla, että meni tämmöisissä sykleissä, että he tekivät syntiä, sitten he kärsivät siitä, joko Jumala lähetti vieraan kansan heitä sortamaan, tai sitten ne vaan niin kuin kompastu omaan tyhmyyteensä. Ja sen jälkeen he tuli nöyränä, hattu kourassa Jumalan luokse, ja katui, pyysi anteeksi, ja Jumala oli kädet ojossa vastassa ja valmiina palauttamaan niin kuin Israelin kunnia ja sen suhteen, mikä Israel on Jumalan kanssa, ja sen suhteen, mikä meillä on Jumalan kanssa. Jumalan pitkämielisyys näkyy myös siinä, että hän on pitkämielinen meidän kääntymyksessä. Ja Raamatussa sanotaan näin, että ei Herra viivytä lupauksensa täyttämistä, vaan hän on pitkämielinen teitä kohtaan. Hän ei näe tahdoa, että kukaan joutuu kadotukseen, vaan että kaikki kääntyisivät. Eli Jumalan pitkämielisyys näkyy myös tämmöisessä ajoituksessa ja siinä, että milloin hän ajattelee, että Jeesus palaa uudestaan. Ja hän haluaa, että kaikki ihmiset pelastuu. Ja tämä voi herättää meissä monenlaisia kysymyksiä, sellaisia kysymyksiä, että okei, miksei Jumala vaan pelasta kaikkia nyt? Tai että okei, että minkä takia niin kun Jumala ei sitten voimassaan vaan lähetä ihmisiä äkkiä pelastamaan jotkut ja sitten tulee niin kun loppu ja tulee Jumalan valtakunta maan päälle. Niin Raamatussa on myös semmoinen kohta, jossa puhutaan, että niin korkealla kuin, nyt pitäisi kyllä muistaa ulkoa, niin korkealla kuin taivas on maasta, ovat Jumalan, autotko selvä? Joo, ja niin korkealla Jumalan ajatukset on meidän ajatuksistamme. Eli ideana että Jumala on niin kuin osoittanut meitä kohtaan pitkämielisyyttä, niin meidän ei tarvitse välttämättä ymmärtää sitä, koska Jumalan ajatukset on paljon meidän ajatuksia korkeammalla. Ja Jumalan tiet on korkeammat kuin meidän tiet. Mulla oli se itse asiassa täällä ylhäällä. Mutta Jumala suhtautuu siihen, että ihminen on paha ja että ihminen kärsii, niin hän suhtautuu siihen surren. Ja Jumalan pitkämielisyys on semmoista kärsivällisyyttä ihmisiä kohtaan, jotka mokailee. Mutta pitkämielisyydessä Jumala aina odottaa, että me käännytään ja kurottaudutaan häntä kohti, ja hän on aina kädet ojossa meitä vastassa. Mutta ihmisen viha toisia kohtaan on välillä taas semmoinen vähän niin kuin itsensä käpertymisen muoto. Me ajatellaan vähän niin kuin anteeksiantamattomuudessakin, että meillä on oikeus tähän vihaan. Mutta meidän ihmisenä me voidaan vihata pahoja tekoja, mutta meillä ei ole oikeutta vihata toisia ihmisiä ja meillä ei ole annettu semmoista tuomiovaltaa ihmisiä kohtaan. Me voidaan tuomita tekoja, meillä ei ole annettu tuomiovaltaa ihmisiä kohtaan. Ja Raamattu kehottaa meitä, että me oltaisiin hitaita vihaan ja nopeita antamaan anteeksi, vähän niin kuin ennenkin pidettiin. Eli nämä kulkee tosi paljon käsi kädessä. Ja Jumalan pitkämielisyys näkyy myös siinä, että hän ei vastaa vihalla meidän pahoja tekoja kohtaan. Ja ehkä mulle semmoinen niin kuin tärkeä oivallus, mitä mä oon tässä pitkämielisyydessä tehnyt sen, että Jumala myöskin sietää meidän semmoista kyseenalaistamista ja kiukuttelua tietyllä tavalla häntä kohtaan. Ja se on tosi hienoa sillä tavalla, että niin kuin
se, että jos mä mietin, että miten tämä asia käy järkeen, tai mulla tulee justiin semmoisia dissonansseja, mä oon vähän, että mä en niin tiedä, että mikä nyt on totta. Tai kyseenalaistan Jumalaa, tai sitten kiukuttelen, että miksi sä Jumala niin teet tällä tavalla, tai minkä takia tämä asia menee näin, ja koen semmoisia fiiliksiä Jumalaa kohtaan, niin hän osoittaa myös pitkämielisyyttä siinä, että hän ei ikin käänny meidän puolesta pois. Se on ainoastaan me, jotka voidaan kääntyä pois Jumalan luota. Niin siinäkin Jumala on tosi pitkämielinen, ja tämäkään ei mene niin kuin reilusti, mutta näin tämä toimii. Näin Jumala toimii. Vielä ihan loppuun mä haluaisin puhua näistä, että miten nämä piirteet näkyy Jeesuksessa. Jeesus on Jumala ja Jumalan pelastussuunnitelma. Oikeastaan niin kuin siinä, mitä Jeesus teki ja ristissä, niin siinä näkyy nämä kaikki: laupeus, armahtavaisuus ja pitkämielisyys. Ja Jeesus ja hänen työnsä on meillä niin kuin tie Jumalan luokse. Ja siinä näkyy se, että hän armahtaa ihmistä, hän on laupias, hän suree ihmisten puolesta, jonka takia hän on halunnut tämän tehdä. Hän on pitkämielinen, hän on kärsivällinen syntisiä ihmisiä kohtaan ja haluaa heidät pelastaa. Mutta Jeesus osoitti myös ennen ristin kuolemaansa näitä ominaisuuksia tosi monella eri tavalla. Muun muassa tämä aviorikoksesta tavattu nainen, mistä me aiemmin puhuttiin, hän osoitti siinä laupeutta, myötätuntoa tätä naista kohtaan ja myös armoa. Hän tietyllä tavalla myös paljasti näiden ihmisten tekopyhyyden, joiden kanssa he oli tekemisissä. Ja yksi oikeastaan niin kuin ehkä mun lemppareista on tämä, kun Pietari kieltää Jeesuksen. Siinähän näkyy armo ja pitkämielisyys. Se on tosi niin kuin puhutteleva tarina siinä mielessä, että kuinka Jeesus tekee Pietarista yhden ihan johtavan tavallaan hahmon sitten hänen omasta armostaan, joka johtaa sitten alkuseurakuntaa ja sitä kirkkoa. Ja sen jälkeen, kun Pietari on tehnyt yhden niin kuin pahimmista asioista, mitä voi tehdä, eli kieltänyt itse Jumalan pojan. Eli tämä on niin kuin tosi suuri osoitus siitä, että Pietari ei olisi todellakaan ansainnut näitä, mutta Jumala osoittaa Pietaria kohtaan armoa. Jumala on myötätuntoinen sitä kohtaa, että Pietarikin on tomua, hänkin epäonnistuu. Ja lisäksi hän odottaa, ja hän tuntee Pietarin sydämen ja on kärsivällinen, pitkämielinen häntä kohtaan. Mä jätin kuitenkin lukematta ton toisen Mooseksen kirjan 34. luvun, niin se jakeen viimeisen osan, joka sanoo näin, että hän ei kuitenkaan jätä rankaisematta, vaan vaatii lapset ja lastenlapset tilille isien pahoista teoista. Ja tämä on siinä mielessä niin kuin tärkeä juttu, että kun Jumala vihaa pahaa, niin hän näkee, että pahasta tulee saada rangaistus. Mutta samaan aikaan Jumala on tämmöinen historian kulkua muuttava Jumala. Eli niin kuin rangaistus olisi kulkenut sukupolvesta toiseen, niin myös armo kulkee nyt sukupolvesta toiseen. Ja tällä tavalla, niin kun, koska se kulkee sukupolvesta toiseen, niin Jeesus pystyy katkaisemaan tällaisia niin kun kierteitä, mitä niin kun ihmisille voi tulla, sitä, että ne pahat teot jatkuu edellisestä seuraavaan. Vaan Jeesus pystyy tehdä sillä tavalla, että se kulkee sukupolvesta toiseen, se armo myös. Ja me ihmiset, me ansaitaan oikeasti tulla tilille siitä, mitä me ollaan tehty, mutta Jeesus otti sen rangaistuksen kantaakseen. Jeesus tulee lähelle ja tekee tiensä tunnetuksi, ja sen tulisi johtaa meitä semmoiseen aktiiviseen, muita rakastavaan uskoon sen takia, että me nähdään, mitä Jeesus on tehnyt. Ja semmoinen, että Kristuksen kaltaisuuteen, niin kuin, enemmän Kristuksen kaltaiseksi tuleminen, se on pyhitysprosessia. Me ei siihen itse pystytä, mutta Pyhä Henki voi luoda meissä muutosta. Mutta se ei ole ikinä semmoista ihmisen omaa saavuttavaa muutosta. Ja tämä on niinku yksi
yksi osa, että kun me puhutaan tästä, että ihminen on tomua ja ihminen on heikko, niin meidän pitää samalla muistaa tämä, että kyllä niin kuin Pyhä Henki tekee ihmisessä myös pyhitysprosessia. Ja me jäädään silti, vaikka me pyhityttäisiin tässä ajassa ja voitaisiin vähän osoittaa sitä Jumalan meille osoittamaa rakkautta meidän elämässä, niin me loppujen lopuksi jäädään silti tosi pieniksi ihmisiksi. Ja Exitin yhdessä kappaleessa, mitä mä oon nyt kuunnellut, kaveri linkkasi sen, ja mun mielestä se on tosi hyvä, niin sanotaan tällä tavalla, että kuinka niin yksinkertaisesta vaikea tehdään, kuinka niin suoralla tiellä mutkiin me jäädään, kuinka niin vaikea onkaan löytää nuo sanat kauniimmat kuin muut, muista minua, kun valtakuntaas tuut. Ja tässähän on viittaus myös tähän ryöväriin ristillä, joka sanoo, että muista minua, kun meet valtakuntaasi, tuut valtakuntaasi. Lopulta tällä ryövärillä ristillä ei ollut ihan hirveästi antaa Jumalalle mitään muuta kuin se hänen uskonsa sillä hetkellä. Todennäköisesti hän ei ole elämässään saanut hirveästi hedelmää aikaa. Tai hän ei ole hirveästi saanut tehtyä tekoja, jotka osoittaa Jumalan rakkautta muita ihmisiä kohtaan. Mutta Jumala osoitti armoa siinä paikassa, jossa hän ei ole saanut minkäänlaista hedelmää elämässään aikaan, mutta Jumala rakasti häntä niin paljon, että hän sanoi, että sinä tulet olemaan minun kanssani paratiisissa. Eli se on näin radikaalia. Eli tällä tavalla, kun me mietitään vaikka ryövärin ristillä, niin Jumalan luonteen tehtävä on se, että me koetaan itsemme pieneksi, mutta Jumalan suureksi ja voimalliseksi. Mutta me voidaan silti niin kuin kulkea pää pystyssä. Me ei tarvitse kulkea itsesäälissä ja semmoisessa niin kuin voimattomuuden tunteessa, koska Jumala on meidän kanssa. Aamen. Rukoillaan vielä tähän loppuun vähän ja sitten jatketaan eteenpäin ylistyksellä. Kiitos Jeesus siitä, mitä sun sana sanoo. Kiitos siitä, että mä voin tänään tulla vajaavaisena, ehkä vähän välillä jännittäenkin, tuomaan tätä sun sanaa. Kiitos siitä Jeesus, että sun sana puhuu meidän ihmisten puolesta. Ja se kertoo, että minkälainen sä todellisuudessa oot. Ja mä pyydän Jeesus, että jos meillä on jotain sellaisia kokemuksia tai asioita tai sellaisia väärinkäsityksiä ehkä Jumalasta, niin mä pyydän, että sun sana ja Pyhä Henki vois korjata niitä asioita meidän elämässä. Että me nähtäisiin todella ja voitaisiin iloita siitä, että minkälainen Jumala sä oot. Kiitos siitä, että sä oot ilmoittanut sanassa ja kiitos siitä valtavasta armosta, mitä sä oot osoittanut meitä kohtaan. Auta meitä jotenkin näkee itsemme oikein, että me ollaan tomua, me ollaan heikkoa tekoa, mutta me voidaan tässä elämässä rakastaa muita ihmisiä sen takia, koska kuka sä oot. Ja mä pyydän, että nämä asiat tulee oikeaan suhdanteeseen meidän elämään. Ja mä pyydän nyt, kun syksy alkaa, että me voitaisiin meidän työpaikoilla ja koulussa ja missä kuljetaankin, niin jotenkin muistaa se sun rakkaus ja kulkee kantaen sitä monella eri tavalla, millä me voidaankin siellä meidän arkielämässä. Ja siunaamaan alkava viikko Jeesuksen nimessä. Aamen.